Up. Bu her abla kıskı gibi geldi. Partimora. Kus se gorfolainen. Gormoran. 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 Kas ei näevä? Paito. Puu otsaat. Näet sieltä. Tule siihen puolelle, mä näitän sua. Ota, tule ennen aparatiosta, Raina. Ennen filmiin. Aatta, se puu, mistä tulee. Kautta sä olet kaikki. Siitä on Tommi Paattisekin nähdä. Täpselt otse ees!